No niin, elikkä tämä video on omistettu Pyrylle. Ja tämän videon tarkoituksena on kertoa, tai todistaa, että lähdin koneelta pois, koska menin hakemaan polulta juustoa. Tuolla näkyy meidän talomme. Täällä, tässä on koirani. Ja menemme tälle polulle, mikä menee tässä talon vierestä, jota tätä polkua kävelin, kun menin kouluun. Mutta menen nostalle, niin käydä. Lähden tätä polkua pitkälle tänne. Ja huomaamme pian kauhuksemme, että täällä polulla on juustoa. Ja siellähän se näkyykin jo juustoa. Hyväksi. Ettei koirani söisi sitä, niin otamme tähän kepin päähän. Siinä on 1, 2, 3, 4, 5 juusta, niin kuin sanoin. Sitten lemppaan sen tuonne pusikkoon. Hei, koira! Takaisin.